Mä oon Helena Sorvali, työskentelen Espoonlahden kirjastoissa lasten ja nuorten kanssa lähinnä pedagogisena informaatikkona. Eli se nyt pitää sisällään aika paljon kaikenlaista. Kehitän lasten ja nuorten palveluita, se on niinku se mun päätehtävä. Mä aloitin viime vuoden joulukuun alussa, eli on ollut hetkinen 5 kuukautta. Ja tää on siis äitiysloman sijaisuus, mitä mä teen lokakuun loppuun asti nyt toistaiseksi. Mahdollisesti jatkuu sitten vielä. Mun hommiin ei kuulu hirveästi tämmöset peruskirjastoduunit. Eli jos nyt ajatellaan hyllyttämistä ja kuormanpurkua ja varausten eteenpäin laittamista tai tämän tyyppisiä juttuja, niin mä en hirveästi niitä tee. Toki tarvittaessa kyllä hoidan niitäkin juttuja, mutta asiakaspalvelu luonnollisesti kuuluu mulle vahvasti ja erityisesti lasten ja nuorten asiakaspalvelu ja heidän kanssaan ajan viettäminen ja mielekkään tekemisen keksiminen. Eli mä oon Petri Müller, kirjastautunut kuljettaja-virkailijani nimikkeeltäni ja ollut 15,5 vuotta kirjastauto-osastolla Espoossa. Että suoraan kirjastautoon on tullut, että tässä on ollut se, ihan muutama poikkeus tuolla ollut Entretsen kirjastossa ja muinaisessa pääkirjastossa Leppävarassa olin ja tämmöisiä tuurauksia. Että pääsääntöisesti tässä ihan kirjastoautossa. Tässä on se hyvä puoli, että tämä on hyvin monipuolista työtä, että on se valmisteva osuus tässä reitille ennen reitille lähtöä, että pistetään auto kuntoon, että se on reitillä kirjat hyllyssä ja niin poispäin. Ja sitten ajo on se 2-3 kertaa viikossa. Ja muuten se on paljon tuosta osastotöitä myös. Että on tällä hetkellä 3 virkaa tekevää. Nyt yksi tulee ja aloittaa tässä elokuussa että ajamisen. Että pitäisi ajaa sisään hänet sitten, että ihan uusi ihminen. Ja suurin asiakasryhmä on lapsiasiakkaat. Ja meillä on siis about 85% on lapsiasiakkaita. Että se on niinku tässä semmoinen kiva juttu, että poikkeaa näistä muista kirjastoista aika paljon siinä suhteessa. Toinen, mikä tässä on, että se on aika vapaata hommaa sillä, että oman aikataulun mukaan tavallaan mennään tuolta, saadaan itse aika paljon vaikuttaa siihen näihin reitteihin ja missä käydään. Ja että se on yksi hyvä puoli. Minä olin VIG-kirjastoiminnasta. Aloitin työkokeilun käyttä vuonna 2013 ja tällä hetkellä vuodesta 2014 lähtien olen palveluvirkailija kirjastoiminnassa. Työni kuuluu monipuolisia tehtäviä. Olen mukana kirjaston logistiikkatiimissä. Tehtäväni ovat esimerkiksi asiakkaan varausten hoito. Toimin puuttuvan aineiston käsittelystä vastaavana henkilönä. Työskennellen myös joskus kirjaston infotiimin asiakaspalvelussa sekä lastentiimin kerhovetäjänä ja kesätoimintaryhmän jäsen. Mä oon Jaana Tyrni, mä oon kirjastopalveluiden johtaja Espoossa ja mä johdan yhdessä johtoryhmän kanssa kaikkia meidän 17 kirjastoa ja paria kirjastoa. No mä oon ollut niin kauan, että mä hyvä kun kehtaan sanoa. Eli kun mä oon nyt yli 50 reippaasti ja sitten mä oon aloittanut kirjastoalalla työskentelyä jo ennen kuin mä menin kirjastotiedettä opiskelemaan. Mä päädyin ehkä kirjastoalalle silleen, että mä olin ajatellut lukiossa aika paljon, että mä haluan tehdä jotain hyvää ja mä voisin mennä sosiaalialalle. Mutta sitten mun lukio-opo sanoi mulle, että onko sä nyt ihan varma, että se on helposti sellainen työ, että siinä pitää olla tosi taitava jättämään asiat taakseen ja kotiin sitten kun lähtee. Ja sitten mä rupesin miettimään vaihtoehtoja. Sitten mä pääsin tuonne Helsingin yliopiston kirjaston kurssilainaamoon ikään kuin välivuonna. Ja siellä oli tosi hauskaa. Ja sitten mä ajattelin,
joo, se on se kirjastojuttu mun juttu. Kaikkein tyypillisintä mun työlle on, että se on, koostuu ihan siis, jos ei nyt tuhansista, niin sadoista erilaisista palasista. Ja tavallaan se, että mulla ei ole mitään työpaikkaa. Mä olen luopunut työhuoneesta joskus 3 vuotta sitten, koska mä tajusin, että mun työhän on melkein aina tyhjänä ja sille löytyy paljon parempaakin käyttöä. Eli mun työviikot koostuu sellaista, esimerkiksi tällä viikolla mä oon ollut vaikka työssä Kampissa, Otaniemessä, Tapiolassa, Entressessä, Sellossa. Hyvin harvoin on yhtä kokonaista päivää yhdessä paikassa. Ja sitten jos ajattelee ihan konkreettista asioista, niin mun työ on käytännössä puhumista. Eli mä teen ihmisten kanssa työtä. Se puhuminen tapahtuu monesti kokouksissa, mutta tosi paljon se tapahtuu myös 2 kesken. Tai jonkun pienen porukan kesken. Mä oon lasten ja nuorten puolesta puhuja, eli enemmän henkilökuntaa, jotka osaa toimia lasten ja nuorten kanssa. Ja siihen on jo painotettu aika paljon. Mutta lisää tarvitaan työntekijöitä. Niistä on pulaa helposti. Jos on tosi vilkas ilta, niin ei silloin pärjää pienessäkään kirjastossa yhdellä nuorisotyötä tekevällä henkilöllä. Kirjallisuus, mikä nyt tietenkin on iso osa kulttuuria, mitä täällä kirjastossa nyt erityisesti niin kuin halutaan tuoda myös lapsille ja nuorille, niin myös niin kuin muun kulttuurin tuominen. Eli se nyt sit voi olla musiikkia tai taidetta tai mitä hyvänsä. Et ehkä semmoista niin kuin luomista toivoisi kaikille ja semmoista niin kuin inspiroitumista. Ja ehkä sit mulla nyt myös vahvasti on varmaan se semmonen media just siinä taustalla myös. Ja koulut myös nykyään painottaa tosi paljon sen mediakasvatukseen ja mediakriittisyyteen. Niin ne on myös semmosia osa-alueita, mitä mä ehkä haluan painottaa. Kirjastotoimintahan varsinkin täällä Espoossa on niin kuin koko ajan kehityksen alla. Että konseptia muutetaan jatkuvasti. Meillä on tämä uusi auto, jossa on joka on niin kuin tämmöinen monitoimiauto, että siellä on paljon tapahtumia. Että hyvin joustavasti lähdetään mukaan kaikkiin tuollaisiin kyläjuhliin ja muihin, että se on niin kuin uutta. Ja sitä kehitellään koko aika. Ja tietysti tämä vanha ihan kirjastotoimintakin tässä pysyy siinä sivussa sitten. Että tulee paljon toivomuksia kyllä sitten, että sitten aika joustavia ollaan niin kuin asiakastoiveeseen. Pyritään järjestämään sitten mahdollisuuksien mukaan aina pysäkki, mihin toivotaan. Pidän epämuodollisista oppimisesta ja toivon, että jatkossakin on kerhoja ja aktiviteetteja, joihin asiakas voivat osallistua yhdessä kirjastohenkilökunnan kanssa. Esim. Erilaisia teemoja kulttuuriin ja taiteisiin liittyen. Tavallaan se, mitä mä kaikkein eniten toivon, että jokainen, kun työelämä tosiaan on tosi isossa murroksessa, ja sen lisäksi meidän koko toimintaympäristö, tai siitähän se oikeastaan johtuu, että kun toimintaympäristö muuttuu, niin myös työelämä on tosi isossa murroksessa, ja työelämä ei ole enää sitä, että joku opiskelee jonkun ammatin ja se tekee yhdelle työnantajalle sitä työtä, vaan se on yhä enemmän erilaista kumppanuuksien eri työnantajille työtä tekevät ihmiset tekee yhdessä tilassa. Esimerkiksi täällä meidän kirjastossa niin meillä on yhä enemmän niitä, että tänne tulee joku järjestö tai joku toinen organisaatio tekemään tänne samaan tilaan meidän kanssa työtä. Ja silloin ne työporukatkin muuttuu tosi paljon. Ja silloin sen yksittäisen ihmisen niin kuin, tavallaan vastuu siitä, että minkälainen työnkuva, mitä työtä se sitten loppujen lopuksi tekee, niin parhaassa tapauksessa se tietenkin tekee sellaista, missä se saa entistä paremmin niin kuin omat vahvuutensa käyttöön. Joo, jos mä ajattelen niin kuin kirjaston palvelujen kehittymistä, niin mä luulen, että kaikkein tärkein juttu on se, että me, nyt kun meillä ei ole enää sitä ihan itsestäänselvää tehtävää, sitä, minkä me voitaisiin niin kuin 50-luvulla, kun ihmiset kysyttiin, mitä kirjasto tekee, niin varmaan tämä oli semmoinen yhteiskunta, missä me jaettiin joku yhteinen kulttuuriperintö ja kaikilla oli joku käsitys, että kirjasto on just tätä. Se itse asiassa sivuminen sanoi vähän meille taakkakin, koska kun me tehdään jotain uutta,
niin moni ihminen katsoo, että me tehdään väärää, koska se ei enää vastaa siihen käsitykseen, mikä se kirjasto heidän ikään kuin kokemuksensa mukaan on ollut. Mä ajattelen, että mä en pysty sanoa, mitkä ne palvelut on 10 vuoden kuluttua, mutta se, minkä mä toivon, että me jatketaan sillä linjalla, että me kysytään ihmisiltä. Me mahdollisimman paljon tarjotaan kaikenlaista ja ihmiset niin sanotusti äänestää jaloillaan. Mutta tärkeää on se, että me reagoidaan silloin, kun yhteiskunnassa tapahtuu jotain. Me ruvetaan silloin miettimään, että miten me voidaan olla avuksi. Silloin mun mielestä meistä tulee niin kuin yhteiskunnallisesti merkittävä organisaatio. Mä toivoisin, että tulevaisuudessa nuoret kävis entistä enemmän kirjastossa, lapset ja nuoret. Ja siihen tarvitaan enemmän resursseja. Ja tietenkin mä toivoisin myös, että lapset ja nuoret kiinnostuis enemmän lukemisesta ja kirjallisuudesta. No siis meidän tulevaisuus on tällä haavaa kyllä aika hyvin turvattu, uskoisin, että kyllä meillä on asiakaskunta, jos päiväkodit ja koulut on meidän suuri asiakaskunta, että ne kyllä takaa sen, että meillä tarvetta löytyy tälle auton toiminnalle. Ja tämä autohan menee tässä parin kolmen vuoden päästä, pitäisi niin kuin vaihtoa mennä, että katsotaan nyt sitten kuinka siinä käy. Toiveissa on, että tällekin jatko on. Ei kai Bembölä tosiaan ole sama kuin Hölmölä. Täällähän asuu ihan järkevää porukkaa. Mutta kuka oikein sammutti kahvituvan valot? Joku vois auttaa lisää sisään kantamaan. Bembölä, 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 mä palaan Bembölä. Minulla on suuri toivo kirjasto-ominasta ja Helmet-kirjastossa. Toivottavasti kirjastossa on jatkossa enemmän monikulttuurisia tapahtumia, jotka sulahtaisivat kulttuurit yhteen, niin kuin infusion. Toivoitteena, että kirjasto-ominasta tulisi mielenkiintoisia ja suosittu paikka espoolaisille ja kaikille. Mulla on noin 10 vuotta työelämää jäljellä. Ja mä oon siinä onnellisessa asemassa, että meille koko ajan rekrytoidaan uusia ihmisiä. Ja se on mun mielestä yksi mun niinku tärkeimpiä tehtäviä on se, että mun pitää huolehtia, että ne koko ajan niin kuin ne, ketkä tänne tulee tekemään töitä, niin heijastaa sitä maailmaa, missä me eletään. Että ne ei esimerkiksi rekrytoida liian samanmielisiä, vaan tänne pitää saada sitä niin, että kaikenlaiset ihmiset voi tuntea tämän omaksi jutukseen. No ehkä kyllä mä nyt puhun tämän kirjaston puolesta sitten kuitenkin, että onhan kirjasto niin kuin aina ollut tosi tärkeä mullekin, vaikka en ole töissä ollut kauaa vielä täällä, mutta niin kuin ehkä semmoinen niinku uusi juttu itselle oli kirjastossa just se, että miten paljon täällä on erityyppisiä ihmisiä töissä ja miten oikeasti saa ainakin Espoossa toteuttaa nimenomaan sitä, mitä itse haluaa. Et tosi hienosti niitä työtehtäviä voi sitten räätälöidä sen mukaan. Kirjasto-ominassa löytyy kivoja työkavereita ja toimiva työyhteisö. Viime vuonna vietettiin asialaisten valohiulla Diwali. Yllätyin, että saimme todella paljon kavioita, jotka olivat kiinnostuneita, että asiakkaat osallistuvat innolla mukaan ja ensin tekivät rangoli koristele kirjaston lattialle. Jos mä ajattelen, että mitä mä haluan sanoa ihmisille, jotka on meillä töissä, ja mitä mä haluan sanoa meidän asiakkaille, niin mä haluan sanoa, että kirjastossa voi pitää hauskaa. Tämä ei ole mikään vakava juttu. Meillä on tarjota pelkästään hyvää, ja mä toivon, että jokaisen työntekijän jokainen työpäivä voisi olla ainakin pieneltä osin myös hauska. Kirjasto kuuluu kaikille.